Moi, eli mun nimi on Ami Andrews ja mä toimin täällä VersaFood Oy:llä tuotanto- ja toimitusketjujohtajana. VersaFood Oy hän tekee täällä Kauhavalla kasvispohjaisia proteiinituotteita ja myy niitä sekä Suomessa että ulkomailla. Päädyttiin rakentamaan uusi tehdas sen takia, että meillä on omat tilat, joissa me voidaan tuottaa meidän tuotteita ja ollaan riippumattomia muista toimijoista, eli pystytään pitkällä aikajänteellä suunnittelemaan sitä omaa tekemistä omissa tiloissa. Tehdas on antanut meille puitteet toimia tässä elintarvikeyrityksenä ja tehdä juuri sitä, mihin me haluamme keskittyä, eli ruoan valmistamiseen. Ja näissä tiloissa kyllä kehtaa olla useamman vuoden tästä eteenkin päin. Saurino Jarno, Kingspan Oy:n aluemyyntipäällikkö. Tässä kohteessa on käytetty Kingspanin Suomessa valmistettuja quad-core sandwich-elementtejä. Quad-core-elementteillä on erinomaiset lämmöneristävyysominaisuudet. Tässä kohteessa saavutettiin 120 mm paksulla elementillä U-arvo 0,15 ulkoseinässä. Tämän kohteen paloluokkavaatimuksena oli P1 paloluokka. Tämä saavutettiin ulkoseinän quad-core-elementteillä. Quad-core-elementtien käyttöturvallisuus on oma luokkaansa hyvien palo-ominaisuuksien, kierrätettävyytensä sekä kosteuden kestävyytensä ansiosta. Quad-core-elementtien edut rakennusvaiheessa muihin lämpimän tilan U-arvon täyttäviin ratkaisuihin verrattuna ovat kilpailukykyinen hankintahinta, kevyempi ja helpompi asennus sekä yhteen kuormaan mahtuu enemmän elementtejä. Quad-core-elementeille annetaan 40 vuoden lämmöneristävyystakuu.